Nyt oli. Melee soppaa. 16 saatiin vaan vittu. Nyt mä kämmäsin, sori. Se oli mun moka. No, Ring. mikä hyvä. Rip. Vittu mikä overkill, niin jumalauta. Tästä pitää joku 5 hiilua. Otetaan 5 healeria seuraavaksi. 323 tonne, onko se Hieno enemmän? toki tulla. Ihan vittu hieno kun Se meni Enzy ei mun- hiilannut se meni vittu mun alhaa. Ai te et Kuvat. saanut edes. Me saatiin 16 tähkiä. Mä menin istuu tuleen vahingossa, enkä mä tiennyt, että se ottaa damakea. Meni niin, voi vittu! Ei vittu. Mut noin. Siinä olisi ringi mennyt tyhjää varmaan sit jos te olisitte saanut, niin ei se sieltä saattanut mitään. Jep. Kyllä jos tulla Ei logia se nyt oikeesti vittu. Pitäis lopettaa Depsit. Tästä ne prosuut. Joo. Tulee vitun jono. Jeesus vittu. Tiedätkö millä tavalla sä saat silleen, että meleiden